Euroopan historiaa voidaan lähestyä varmaan kahdessa suhteessa. Yhtäältä me voidaan tunnistaa tämmöisiä merkittäviä käännekohtia, kuten Berliinin muurin murtuminen tai toinen maailmansota tai Ranskan vallankumous, jotka on selkeitä tapahtumia, joissa jotain historiallista on muuttunut. Toisaalta monesti näitä tapahtumia, kuten vaikka Ranskan vallankumousta, on edeltänyt jonkinlainen pidempi prosessi, jossa tällaista historiallista käännekohtaa on valmisteltu. Ranskan vallankumouksen ytimessähän oli ajatus siitä, että tämmöinen absoluuttinen monarkia, se on kyseenalaistettava. Hallitsijalla ei saa olla absoluuttista valtaa, vaan hallitsija joutuu saamaan valtaansa kansalta. Mutta sitä edelsi pitkä kehitys 1700-luvulla, jossa kansalaisyhteiskunta alkoi pikkuhiljaa muodostua ja kyseenalaistaa juuri näitä vallanpitäjiä. Jos me ajatellaan nyt niin kuin yksittäisiä historiallisia käännekohtia, jotka on nykyeurooppalaisille niitä keskeisimpiä ja ikään kuin vaikeimpia käsitellä, niin siinä varmasti nousee esiin yhtäältä Neuvostoliiton romahtaminen, ajatus siitä, että maailmassa on yksi taloudellinen ja poliittinen malli, jota kaikki seuraa. Eurooppa ei ole enää samalla tavalla lännen ja idän välissä. Ja toisaalta toinen maailmansota, ajatus siitä, että se mitä Euroopasta tapahtui vuosina 1933-1945, niin se ei saa koskaan tapahtua. Ja myös Euroopan unioni on merkittävällä tavalla syntynyt nimenomaan tämän kokemuksen perusteella, ajatus siitä, että tällainen suursota ei saa toistua enää uudelleen. Varmasti on, ja nimenomaan ajatus siitä, että usein historiassa keskitytään nimenomaan tällaisiin yksittäisiin tapahtumiin. Esimerkiksi ensimmäinen maailmansota, sen syttyminen, se usein paikannetaan nimenomaan vuoteen 1914 ja nähdään hyvin tämmöisenä niin kuin nopealiikkeisenä prosessina. Mutta siinäkin taustalla oli tämmöinen pitkään jatkunut kilpailu yhtäältä siirtomaavallasta, toisaalta sitten erilaisten nationalististen liikkeiden nousu, joka lähtee oikeastaan 1800-luvulta. Ja siinäkin voidaan nähdä, että vaikka sitten tapahtumat konkreettisessa maailmassa etenee hyvin nopeasti, niin niitä on edeltänyt monien kymmenien vuosien pitkä prosessi, jossa sitten nämä konfliktin siemenet on asetettu. Euroopan unionin synnyn taustalla on tietysti toisen maailmansodan kokemus. Ajatus siitä, että toinen maailmansota, sellainen suursota, joka Euroopassa nähtiin vuosina 1939-1945, se ei saa koskaan enää toistua. Ja siinä tietysti ytimessä oli Saksan ja Ranskan vihamieliset suhteet. Britannia ajo tällaista projektia hyvin vahvasti jo 40-luvun lopulla, mutta sille oli selvää, että se tulisi itse pysymään varsinkin silloin tällaisen järjestelyn ulkopuolella. Se, mikä tekee Euroopan unionista ehkä erityislaatuisen suhteessa aiempiin järjestelyihin, kuten vaikka Kansainliittoon, joka oli keskeinen tapa järjestää valtioiden suhteita maailmansotien välisenä aikana, oli tämä vahva taloudellinen komponentti. Eli ajatus siitä, että nimenomaan taloudelliset suhteet, kauppasuhteet, on se paras tapa tuoda rauhaa yksittäisten valtioiden välille. Eli pelkästään diplomatiaan ja kansainväliseen oikeuteen nojaava valtiojärjestys ei ole tarpeeksi, vaan valtioille tarvitaan konkreettisia kannustimia, jotta he pystyisivät sitten toimimaan harmoniassa ja yhteistyössä toistensa kanssa. EUn historiallinen olemassaolon oikeutus on tietysti rauhan takaaminen. Ajatus siitä, että tämä tämmöinen niin kuin suurimittainen konflikti ei saisi enää toistua Euroopan maiden välillä. Ja mun nähdäkseni se on relevantti myös tänä päivänä suhteessa siihen, että se on Euroopan unioni on ollut menestyksekäs yhtäältä torjumaan valtioiden väliset konfliktit, mutta myös estämään tällaisia hajoamisprosesseja yksittäisten valtioiden välillä. Me ollaan Euroopassa nähty hyvin vähän tällaisia separatistiliikkeitä, joissa yksittäiset valtiot olisi lähtenyt hajoamaan. Ehkä nykypäivänä se oikeutus tulee myös siitä, että me edetään tämmöistä moninapaisen maailmanjärjestyksen aikaa, jossa on erilaisia suurvaltaintressejä, jossa suurvallat myös käyttäytyy ennakoitua arvaamattomammin. Ja tässä tilanteessa nimenomaan vahva ja yhtenäinen EU, jolla on yhteiset intressit ja yhteinen arvopohja, niin on myös tapa vastata tähän muuttuneeseen tilanteeseen. Euroopan unioni on yhdessä mielessä jatkumoa sellaiselle kehitykselle, jonka juuret on jo 1600-luvun puolivälissä, eli niin sanotussa westfaalenilaisessa valtiojärjestyksessä, jossa ajatus oli se, että Eurooppaan
pitää muodostaa jonkinlainen tasapaino näiden kansallisvaltioiden välille. Ja se on myös se aika 1600-1700-luku, jolloin ensimmäiset tämmöiset rauhanprojektin ajatukset tai ensimmäiset liittovaltioajatukset syntyy. Ja siinä on oikeastaan kaksi perustaa. Ensimmäinen on se, että pyrittiin ehkäisemään erilaiset uskonnolliset konfliktit eurooppalaisten valtioiden välillä, mutta toisaalta myös, että Euroopan piti suojautua ulkoista uhkaa vastaan. 1400-luvulta lähtien se oli tietysti tämä Ottomaan imperiumin uhka. Ehkä se Euroopan unionin erityislaatuisuus tulee nimenomaan siitä, että suhteessa näihin aikaisempiin järjestelyihin niin tämä taloudellisen yhteistyön rooli on niin merkittävä. Eli pelkästään ajatus siitä, että diplomatia ja kansainvälinen oikeus olisi niitä mekanismeja, niin se ei oikein riitä, vaan tarvitaan jonkinlaisia järeämpiä keinoja. No, suhteessa sitten näihin niin kuin varhaisempiin poliittisen yhteisön muotoihin, kuten vaikka Hansaliittoon tai Kalmarin unioniin, niin kyllähän sitten Euroopan unionissa on myös elementtejä, joissa ikään kuin vahvemmin säädellään sitä, mitä yksittäisten maiden poliittisilta järjestelmiltä vaaditaan. Niiltä vaaditaan tietynlaista oikeusvaltioperiaatetta, niitä vaaditaan tietynlaista sananvapautta, median toimintavapautta, niiltä vaaditaan tietynlaisia arvoja, joihin näiden maihin on sitouduttava. Ja tämä on oikeastaan semmoinen uusi elementti, mikä sitten puuttuu ehkä näistä vanhemmista järjestelyistä, jotka enemmän nojaa sitten kaupan varaan tai sitten jonkinlaisen monarkian levittäytymisen varaan, kuten Kalmarin unionin tapauksessa. Sanotaan, että sympaattinen suhtautuminen EU:n ja Neuvostoliiton vertaamiseen voisi lähteä siitä, että molemmissa on elementtejä sellaisesta niin kuin päätöksenteosta, joka on kaukana jossain määrin kansalaisista, jota luonnehtii tietynlainen teknokraattisuus, ajatus siitä, että mennään hallinto edellä, mennään byrokraattiset prosessit edellä. Mutta järjestelminä nämä kaksi poliittista järjestelmää eroaa hyvin paljon toisistaan. Neuvostoliitto oli tietysti valtio, joka oli hyvin keskusjohtoinen, oli syntynyt tietynlaisen ideologian takaamiseksi, joka oli käytännössä diktatuuri, jossa sorrettiin ihmisiä, rajoitettiin sananvapautta, median toimintaedellyksiä ja näin. Ja EU on kuitenkin suvereenien kansallisvaltioiden liitto, josta voi myös erota, kuten tällä hetkellä ollaan näkemässä Brexitin yhteydessä. Ja nämä on kyllä poliittisina järjestelminä eroaa hyvin paljon toisistaan. Suomen osalta tietysti tilanne on se, että Suomi on perinteisesti ollut valtio, joka on ikään kuin tasapainoilu lännen ja idän välissä. Me ollaan oltu osa erilaisia suurvaltoja ja erilaisten suurvaltaintressien paineessa. Ja tässä mielessä EU on ollut Suomelle sellainen ratkaisu, joka on ainakin taannut hieman semmoista enemmän liikkumatilaa suhteessa tällaiseen vahvaan suurvaltapyrkimykseen. Ajatuksena on se, että tämän eurooppalaisen yhteistyön kautta niin Suomi pystyy ainakin jossain määrin tuomaan itselleen sellaista turvaa, jota sillä ei ollut ehkä tässä niin kuin vanhassa maailmassa, jossa Suomi oli enemmän niin kuin tämmöisten yksittäisten suurvaltojen puristuksessa. Tietysti kysymys on se, että mikä on se vaikutusvalta, joka Suomella on sitten osana tällaista yhteistyötä, että onko se samantyyppinen kuin mitä oli Ruotsin tai Venäjän vallan aikana. Ja se on todella hankala kysymys, mutta mä näkisin, että Suomi voi omia arvojaan ylläpitämällä niin myös vaikuttaa Euroopan unionin suuntaan ja siihen kehityskulkuun, jota Eurooppa edustaa.